omasta päästä Ailio. Pallo karkaa ja nyt pääsee ollut pahanäköiseen vastahyökkäyksi, mutta eipä pääsekään, kun Ailio riistää pallon ja Kristian Lamminen vie Oilersin 1-0 johtoon. Ailio meinaa siinä jo menettää pallon vaarallisessa paikassa. Ei kuitenkaan riko, Astalla pitää pallon hyvin. Suojaa, mutta ei löydä oikein syöttöpaikkaa. Veikkola, Iiskola ja upea maali Kainulainen maalin edestä. Siinä pyörittää Oilers pallon loistavasti maalitekopaikkaan ja Kainulainen vain siirtää pallon sitten maaliin. Peli jatkuu edelleen. Sieppi pyörähtelee, mutta pallo karkaa. Juuranto jatkaa Lammiselle ja Lamminen heilauttaa toisen maali tähän otteluun. Kristian Lamminen vie Oilersin jo 3-0 johtoon. Korkealta ottaa Oilers nyt kiinni ja siinä tulee vähän paniikki ja sitten kammottava harhasyöttö suoraan Markus Markkolalle. Ja Markkola ei tuosta erehdy. Luukas Hyväriselle käy pieni hassi oman maalin takana. Jes, mutta vähän tulee huonosti tuo syöttö. Pallo karkaa Astala ja siitä tärskäyttää sitten Kainulainen seuraavan maalin. Justus Kainulaisen toinen maali tähän otteluun ja peli jo 5-0. Lamminen melkein pari maalia tässä ottelussa, sitten tulee harhasyöttö, Välitalo, Sieppi ja Sieppi vie vaan, ei vaan nyt ilmaveivillä. Olssin avausmaalin herättääkö tämä sitten vierasjoukkuetta, todella hankalaa. Ottelun alku ollut, mutta nyt kavennusmaali. Kovaa taistelua nyt joka tilanteessa. Tämä pallo pomppii Kaltiaiselle. Kaltiaisen pitkä avaus. Ja Heikki Iiskola laittaa pallon yhdellä kädellä sisään. Aivan upea heitto Joonas Kaltiaiselta jälleen kerran. Ja siitä lähtee laukaus ja pallo menee maaliin. Jostain sieltä Kaltiaisen jalkojen välistä Hyvärisen laukaus. 36 sekuntia ehtii Oulussa pelaamaan ylivoimalla. Kinnunen laukoo ja terävä laukaus lähtee. Mielestäni menee suoraan joukkueen kapteeni Olli Kinnunen. Iskee Olssin kolmannen maalin. Iskola Veikkolalle ja Veikkola täräyttää pallon maaliin. Veikkola kerkeää siinä näkemään, että nyt on tilaa napauttaa mailaansa. Nyt onnistuu Ols hetken aikaa pitämään palloa, liikuttelemaan hyvin Virrankari. Päästäkö siitä laukomaan? Karvonen hakee vielä upean syötön ja Luukas Hyvärinen iskee tärkeän kavennusmaalin. Tilanne 7-4. Pallo sinne maalin eteen yritetään toimittaa. Kaltiainen pitää kulman kiinni pitkällä avauksella. Juuranto pääsee siitä rankaisemaan ja jälleen tuollaisella pitkällä heitolla. Tällä kertaa se ei tule maalivahdilta. Ja Matias Juuranto onnistuu läpiajosta 8-4. Iiskola menettää, Astala menee sitten tilanteeseen, kaatuu sinne. Pallon menetys, voi, Virrankari syöttää siihen Välitalolle. Välitalo työnnetään irti pallosta. Kainulainen todella pieneen menee tämä Olsin alivoima. Oilers liikuttelee ja lopulta Heikki Iiskola veljensä Tuomaksen syötöstä iskee Oilersin 10. maalin. Ja siihen päättyy sitten tämä ottelu. Oilers takoo lopulta taululle 10 maalia. Vakuuttava oli ottelun alku 10 minuuttiin 5-0 lukemat taululle. Ja vähän ratkaisumakua siinä tuntui jo olevan. Oulussa kuitenkin taisteli vielä jotenkin mukaan tähän otteluun. Heräsi vähän
mutta Oilers oli tänään selvästi vahvempi.